Heippa heippa. Tänään meinaa muuten korjata tämän pylvään pilarianturin, koska se on aikojen kuluessa halennut. Eli siis sille on käynyt tällainen. Sehän halkesi. Jotenka se pitää uusia. Ja minähän sen en enää siihen semmoista huokosta tiiltä laita, niin minäpä valan sementistä. Ja olen siihen nyt jo tehnyt muotia. Sitten sitä aletaan kohta valuhommia. Pientä fiksausta, koska tuolla on vähän isompi rako, enkä minä sinne viitti laittaa mitään isoja, enkä viitti tuota saumaa alapuolellekaan päästää tuota sementtiä, niin mä panen tästä kuumaliimalla kiinni tällaisen pienen palikan, joka estää sen vuodon. Tämän saa kumminkin sitten pois. Niin, koska tuosta ylöspäin sitten pitää vielä päällystää tuolla kivellä, niin se pitää tasoittaa, niin siitä voi ottaa huoletta pois sen kuumaliiman vaikka lyömällä, hakkaamalla. No niin, muotti alkaisi olemaan sitä vaille, että laitetaan paikalleen ja piti tuohon tehdä tommoset muotopalikat, että tulee niin kuin vähän nätimmät reunat tuohon ulkopuolelle, niin kuin se alun perin on ollutkin. Sitten mä panen jossain vaiheessa sitten tästä semmosen rauan, jonka olen hitsannut, kun ensin panen tuonne vähäsen sementtiä, niin sitten kun saadaan sinne muutama sentti tai 5 senttiä vähintään tuon alapuolelle ja siinä tulevan pinnan alapuolelle sitten panen tuon raudan. Siinä on tuollainen väli, että saan sen paikalleen, koska tuollahan on tuo pylväskengän rauta, niin pitää saada kumminkin se sinne sisään. Tautonnan parantamiseksi niin kaikki pölyt ja muut kivenmurikat tai tuo lekasora palaset. Ja jokohan se alkaa. Tämähän on näppeimmillään, kyllä. Sitten vaan töihin. Sitten vaan.
Tässä on hyvä kyllä tämmönen pieni maalauslastakin. Tasoituslasta. Sen verran tiukka paikka. Tai vielä pienempi. Ja tuo ei kasatsi näköjään riittänyt. Minä aivan aliarvioin tämän määrän. Pussista tulee 12 litraa ja minä luulin, että tähän riittää 6 litraa. Ja se koko pussi melkein menee puolilleen suurin piirteensä. Tollasta se. No melkein. Kyllä se ei ihan puolta pussia enää tarvitse, mutta vielä 3. Tuossa tää kunnolla vielä jollain kepillä tasoitella se ja panna nyt sitten se rauta tuonne. Se olisi aika lailla paikalla. Joo. Näinpä vielä loppu. No niin, nyt on sitten raudanlaiton paikka tuonne. Tiukka paikka panna se. Niinhän se rävähti. Nyt se on. Pannaan tuohon noin. Pannaan se tuohon noin ja sitten vielä taputellaan se sillä lailla kunnolla paremmin keskelle. Uusi satsi tehty. Sitä ehkä tulee vähän liikaa, mutta mulla on yksi paikka, johon mä voin sitä yrittää sijoitella. Jödi. Eihän sitä mitään jäänytkään. Kaikki meni.
Tällä lailla se nyt siellä on. Nätti kumpu, minä vielä vähän tasoittelen sitä, mutta täällä on tommonen kumpu, että se hylkii vettä, ettei sinne keskelle jää Tällä lailla siitä tuli aika näpsäkkä, vaikka itse sanonkin. Eiköhän se ole siinä. No kun sitä vähän hiertää, niin siihen tulee semmonen tasaisempi pinta, niin se ei jää sillä tai kovin karkeaksi. Tuota vielä sitten vähän voi taputella myöhemmin. Tää on tämmönen meidän kotisaunaterassi. Otettiin siitä pois nuo lankut. Sillä oli aivan järkyttävästi auringonkukan siemenen kuoria, koska meillä oli ennen tässä linnun syöttöpaikka. Älkää helkutissa laittako näin lähelle ja ainakaan terassin lähelle. Siellä oli ties minkälaista hiirenpesää ynnä muuta vastaavaa. Että semmoista. Tällainen työmaa täällä. Pantiin muuten tuossa vaimolle niin kasvimaakin. Kaivettiin se puoli metriä maahan ja pantiin suodatinkangas ja uudet mullat. Ja nyt siellä kasvaa jotakin herkkuja. Siellä kasvimaalla oli pikkusen juuria. Ei nuo isot juuret on tuolta otettu, mutta nuo pikkujuuret, niin tuolla on lisää. Niin ne oli siellä kasvimaalla. Siksi piti oukasta kokonaan. Että kyllä, tätä tekemistä riittää näköjään näin eläkkeelle. Ja nyt pitää lähteä mökille. Pannaan tuo muovin sisään tuo valujuttu, niin se ei kuiva liian nopeasti. Että kun en ole nyt täällä parin päivän kastelemassa sitä. Tässä on muuten samanlainen juttu, mä oon tehnyt joskus aikaisemmin. 20 vuotta sitten tämän, kun siinä oli kans semmonen lekaharkko. Sehän oli halkes ensimmäisenä vuonna. No niin, se alkaa olemaan paketissa. Tästä minulla on tällainen elmukelmu, mulla on semmoista suojamuovia. Niin mäpä tästä tällä elmukelmulla vielä paikalle on. Näin. Eiköhän se ole siinä. Siinähän se on nätissä paketissa. Tuollaista siihen pantiin. Kyllä nuo kesäkukakin näköjään alkaa jo kasvaa tässä seinustalla. Hieno juttu.